This just hurts. Tämä paska sattuu vain koko ajan. Ding. Kuka minulla nyt laittaa viestiä, missä, miksi? Puhelin vaan huutaa, että hei. Omeria-festivaali juttu on tuttu. Nämä musiikit olla aika helvetin pienellä, jos mä saisin niihin vähän jotain... Ei minun tarvitse vielä hiilata. On täällä jossakin jotain... ...pills. Wait up, this will only take a second. Zoe, lopeta! Ei! Ding. Thanks man sanoo naiselle. No siis, voihan muija sanoo jenkissä dudekin. No se. Tuo sun sarkasmitaputus vanhenee ihan helvetin äkkiä, tiesitkö sitä? Nää on pitkän aikaan tehnyt sitä. Sä teit sehän joka asiaa. First aid vision ylimääräisiä. Ei. Mulla on itselläni yksi, mutta minä ajattelin, että käytän sen sitten tuota paremmassa tilanteessa tai huolemmassa. Olisiko täällä? Täällä on adrenaliini ainakin. Pipe kanssa. Pils, minä tajan käyttää nämä nyt. Grab pils. Mä oon pilsneriä. Molo. Täällä on moottori saa taas jollekin. Mä löysin itselleni first aid. Täällä on räjähtävää ammusta. Ui vittu AK. Mutta mä en voi kantaa sitä. Onks teillä nyt mitä kaikkea kannossa? First aid ja pills. First aid ja kaikille. Joo. Ei sit kehtaa jättää. Tässä on tarkkuuskivääri, jos ketään kiinnostaa. Joo, kyllä, kiitos. Mutta jos sä otin tän tota AK, niin mä varmaan menen sille. Joo. Jos tuolla. Tää kannattaa sitten kuikskopeilla aika paljon. Oho. Joo, minä käytän kirvestä enemmän, että sitten kun tulee isoja mörköjä, niin... Räiskin niitä. Tää voi ottaa tuo AK:nkin kyllä, jos joku haluaa. Siis kun se, tässä oikeestaan ei oo mitään väliä, että minkä kaliberin aseella ampuu tota pikkumöllyjäkin. Teho vaan meinaa sitä, että se menee enemmän sitä möllystä läpi kerralla. Et jos tulee pahoja hordeja, niin sitten saa niitä hoidettua nopeammin. Että ne isot möllit hoituu ihan vaan tiimityön määrällä. Mitenkä paljon tyyppejä ampuu samaa möllyä. Täällä on muuten iso paha mölli jossain. Joo, kuuluu vähän röhtymistä. Hetkinen, mitäs täällä tähätään? Tuolle. Joo. Ei pitkään aikaa ollut tuossa napissa tästä. Boomeri. Hoitu. Ui! Tankki! Hunteri. Ui vittu. No mikä vittu, saatana? Tankki hoitu. Ruumeen olisi päästä hengestään, mutta se nyt ei haittaa mitään. Tällä kertaa en lähtenyt kirveellä hakkaamaan tankkia. Tässä pitää kiivetä tuonne katolle päin. Siihen on katolle. Juttu. Ja tää hissien pitää ihan helvetisti ääntä, niin... Tää kutsuu horde väkisin. Kaikki kyyvissä. Sit mä en tiedä. Joo. Ja niitä tulee sit ihan kaikkialta. Hunteri siellä. Kuuli. Hunteri hoitu. Tässä on ihan hauska olla näitä laton sujuja laulaita tullaan paljon. Mm?
Ihan kun joudatte, niin mennään eteenpäin. Joo. Tänne ilmeisesti. Täällä on Pringles-pulkki. Ei se, ollut ku... Sanoiko se Boomer-bile siinä? Tai joku bile? Joku semmonen. Se on semmonen happoallas, mikä jää... Pringles-bile-pulkki. Helveti, mistä oli? Boomerista tai vastaavista? Spittereistä ainakin. Se toimii niitä vastaan silleen kivasti. Täällä on billereitä. Billereitä. No vaikka niitä. Niitä menitte niinku takaisin ulos. Aha, upsis. No, me tullaan kohta takaisin. Hei, sinun tikkaat nyt. Ei tarvii meteliä pitää enempää. Weapons here. Hyi vittu, ku glokki. Joo, mä en pääse siihen ylös, mutta mä venään tässä huoneessa, missä on tämä first aideri. Pakoja tuli siitä, ruu on siinä, joo, sit me mentiin eteenpäin. Hei, first aideri, oliko jossakin? Ei, ku pillereitä. Aa. Täällä on pipe. No jokke jossakin lähellä. Näin kuuluu oleva. No, kyllä se löytyy. Täällä on kans pillereitä. Vittu. No, minä tajan käyttää omat pillerit ja ottaa nämä. Sitten alakertaan tänne. Se on täällä, jossa se joke. Weapons over here, through the warehouse. Oho. Tää on siellä saatana oveen takana justiinsa. Safety guys. Tää on aika vittumainen kenttä. Tässä kannattaa mennä sen viimeiseen halliin mahdollisimman äkkiä. Elikkä... Työ ootan siinä. Mikäs niin, tuo jääni? Mennään niin. Tänne. Hunteri jossa. Se on kohta jonkun päällä. Tuossa on tuo. Iceborne Demons. Hello. Halo. Kulo. Halo. Täällä jossain pitäis olla Witch, jos en väärin muista. Tai ei kun niinku peli aina päättää sen, mikä on missäkin. Ei vittu. Tästä voi oikoo ton... Pujakin. Joo, kunhan me päästään täältä ohi, kun tuossa oli vähän... Lervaa. Nie. Yeah. Ja lerva on kyllä ärsyttävää, kun sitä ei tiedä pääseksi. Sittenhän myö mäntiin tätä kautta. Aa, se suuttu jo. Lähteekö se nyt jonkun perään vai ei? Ihan iisisti vaan. Täällä on tää manhole cover täällä. Tulkaa tänne, missä mä oon. Joo. Oho. Tuonne pitäis niinku männä. I hate yours. Tuliko ruu? Tuli, hyvä. Joo, minä vaan jumista jossakin. Alas saatanan mölli. Aha, katohan, perkele. Kiitos. Oho, Zoe on nyt siellä. Antaa olla, me ei päästä enää tonne. Noin pienemmät reijät, missä voi mennä, niin ne yleensä aina kiertää vaan samaan mutkaan, niin kannattaa koittaa kahtoa, mihin on menossa. Joo. Oliko se oikee vai vasen? Oikee, veikataan. Eiku, ei päästä oikeelle. Vasenta, sori. Muistin, että erään toisen kentän menee menossa nyt tällä hetkellä. ID-kieli tuhoutuu apua. Täällä on... Totta, helvetissä panoksia. Ja... Ryynyky... Hei, minäpä tajia vähän hiilata itse. Joo. Ei huonompi idea. Hei, mitäs siellä on? Tää kattoo taas, mihinkä tää johtaa tää reitti. Siellä on ainakin ihan tuore zombi. Oli. Tää niin. Taitaa... Missähän me ollaan?
Tänne ei ainakaan päästä ollut umppari. Ruu, älä oikeesti vaille noin pitkälle, me ei tulla hakemaan, jos sinä kuolet siellä yhtäkkiä. Okei. Ah, katopas. Ympäri käydään yhteen tulla. En ole nähnyt yhtään leffaa, missä zombeja listittäisi tehokkaammin kirveellä kuin moottorisahalla. Onko Ruulle muuten tutun näköinen hospitaali tämä? Katot perkele. Tää on Payday 1 ja myöhemmin Payday 2 tehty. Yyy, targeri! Rapee! Perkele! Olisin halunnut kirveksellä tappaa. Niin, ja mennä sinne myrkkypilveen hengittelemään. Niin. Myrkkypilvi on paras pilvi. Sitten ukkospilven jälkeen. Kuka siellä huutaa? Saferoomi olikin täällä. Jäi! Kaikki tärkeet selvis. Kaikki tärkeet ja minä. No. Zoeyhan sinne jäi tien päälle. Onko sittenkin jotain tällä kertaa? Oh boy! Noinko vähän minä teen siihen yhteen tankkiin? No, jos nää kirveellä käy sitä läpsymässä, niin ei se kirve sitä hirveästi satuu. Minä paukuttelin niistä päähän tuolla kiväärillä. Onko tässä yleensä mitään headshottia? On tässä niinku heikkoja kohtia, mutta... Hop, ups, sori, sari telekkari. Ei saako tuosta, ei saa ruokkaa. Kyse. Niin, ne heikot kohdat silleen niinku, niissä ei oo silleen väliä, kun näissä on tommonen aika suuri toi massahelly. Ainakin noiden isojen möllien kanssa ihan turha ampua mitään tiettyjä kohtia, ampuu vaan niinku suurin piirtein keskelle. Ei, minäkin voisin hiilata. Paitsi, että ei ole enää mistä hiilata. Okei. Okay. Sitten me mentiin. Reloading! I hate hospitals. Cops. Francis, is there anything you don't hate? Vests. Hyvä kun tietää näin... Kaasupullo. Niin? Elä nyt tee mitään semmoista, mitä haluaisit sille tekeväsi. Ei varmaan kirveksillä sitä saa jyssäätettyä. Ah, täällä on kokeilla. Paloammuksia. No saa... Palo. Siis niinku sytyttäviä... Miten se nyt suomentuu järkevästi? Kärventäviä. Grillauspanoksia. Tylpalloja. Täällä. Täältä jatkuu. Tuolla on vielä joku ukkeli täällä. No joo, olko. Se näyttää hyvin, kun se vaikka vonti on hyvin laudella. Spitteri jossakin ja joku toinen iso meli kans. Noin, sitä käy kun piättää 3 päivää. Pierujansa. Spitteri löytyi siitä. Spitteri on hoidettu. Ai. Pitäisköhän... Nää rupeen bileettämään tos hetkeksi. Jokki. Jokki! Au! Ove sut on parata. Parempi darkuskivääri. Täällä on katana. Jos kellään on tarvetta sellaiselle. Ilmeisesti ei. Tähän mennä tällä Deaglella. Tuo Deagle on kyllä vitun tiukka, koska siitä ei lopu panokset ikinä. Sillä voi lätkytellä aika helvetin pitkään. Ja mä oikein näistä melee-aseista, no paistinpanolla voi raiskata omat korvansa siinä. Ne oikeastaan on. Kirves, pitäisköhän vaihtaa. Siellä on Galil muuten tuolla lattialla. Ei siellä on kanssa joku rynkky. Hui helvetti, mä olisin sieltä kojaa. Oi saatana! Jokki teki takaperin voltin runkin. Se kahto mua päin, mutta se lähti ihan eri suuntaan, mutta sitten... Okei, okay, tuo meinaa sitä, että minäpäs hiilaan tässä välissä. Ui. Jos mä... Everything under control.
jos noin ahtaisin paikkoihin vetää chargereita, niin... Hyi. Täältä löytyy ainakin skaar. Sitten otetaan skaari. Riphaulikko. Siellä on varmasti joku ystävä, mutta sinne ei tarvi mennä. Elämässä pitää olla rynkkyä. Oi, ruu! Kato! Kato, missä me ollaan nyt! Olet sä turretit mukaan? Ei, tää on tässä bullissa olla mukana. Perkele. Joo, tää on burstia. Ikävä kyllä, mutta tässä pelissä sillä ei onneksi ole niin väliä. Näinkö? Joo, näin oikein. Jos olisin kerinnyt lyömään vähän aikaisemmin, niin olisi ollut ihan hyvä. Pääseks sä ylös siitä? Thanks. Ola. Jaa, jos hiilais. Se voisi olla hyvä idea. Mulla ei oo mitään hiiluitemeitä, että olet ihan keskellä siinä. We got weapons over here. Se on kumma, kun sairaalasta ei löyvä saatana hiilausitemeitä. Perkele, joku on menettänyt peukalonsa. No, täällä vihjaillaan taas vähän, mitä peliä pelataan tällä hetkellä. Adrenaliinia löytyy täältä, mutta kukaan ei pelaa sillä Elikselle. No, Addua vois aina ottaa kyllä. Ei kun hetkinen, tarviiko? Täällä on pillereitä ruulle. No, sitten Zoe vittu sinne alta pois. Ohvelle. Oi oi, täällä on niin hämmentävää käydä, kun täällä on peidessä pyörinyt paljon enemmän. Niin. Mikä on tämä ehjänä oleva seinä tässä tämä? Pipe on siinä. Kaikilla on hellytilanteetkin ok, se on oikein kivasti. Ammo here. Joo, se on nyt joku henkinen ongelma tuon barrikadin kanssa tuossa. Aha, ei ookka. No, sitten vaan. Otetaan vähän sitten kavereita. Sitten tämä taas palaamaan tämä hissi. Jaa. Siinä on se sun tuhoutuva seinä nytte. No vittu. Ei, stop, go. Lerma. Äkkiä baarien päälle. En päässyt hyppäämään. Au. Vitu hunteri, tämähän loppu ihan päin helvettiin tähän. Yritä hunteri. Ei ku Zoe mikä sinä, no niin justi. Zoe, älä kaiva taskujas. No voi vittu. Ops, sorry. Jumalauta, tässä on paljon. Chargeri. Hunteri edelleen samassa paikassa, taisi osua. Ei kun siis tuo smokeri. Vittu, tässä on... Nyt hissi auki, hissi. Kaikki hissi. Se oli hauska. Joo. Sitten tullaan hävittäjät ja ampuu ohjukselle koko paikan paskaksi. Se oli kyllä gangsta momentti menossa siellä. Mikä? Luisa Billi heittää siellä jotain hurjia juttuja. Sä muuten ruuvissin tipahat tähän heti kun ovet aukee. Ei sillä ei mullakaan hirveen vahvasti mene, mutta mä aika varma siitä. Tuo Adrenaliini ei Takoja, anna ruulle sun pillerit. Miten? Sen pitäis ulista se jollain... Maus 4. No, se on vaan melettää pillereillä. Juu. Ja ruusulla on hellypaaria, mutta se on hyvin herkkä sellainen, että älä leiki ninjaa. Okei. Okay. Tossa on katana muuten. Niin. Älä hannahalle enempää ideoita. Eihän minä katanaa ota, minä tykkää kirpeksistä enempi. Pipe. Pipeillä ei hiilata kyllä juuri ketään. Aha. Uusi pipe tilalla.
Tässä on taas näköjään näitä latauksia, että se pitää odottaa sen animaation loppuun, että se lakkaa hiplaamasta sitä asetta. Juu. Muuten se tippuu nolla. Malivan lataus niin sanotusti. Pituut nyt näistä helvetin skaareista, nyt lähtee spas. Boomer! Moi. Spitter. Oi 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 oi. Hui. Aha. Sorry. Sattui. What the hell are you doing, Francis? Mitäs täällä näyttää? Niin tässä muistaakseni juoksun nopeus oli siitä kiinni, mitenkä hyvin... Mitenkä hyvin on hellyjä. Ei perkele! Nyt on huono paikka, nyt on huono. Nyt ihan oikeesti on huono paikka. Ei tänne. Eikä tänne. Mustavalkuisena tikitten maailma. Nyt niinku ehdotonta liipasin kontrollia. Spitteri. Tää mennä tonne, mistä noi toverit tuli meitä vastaan. Mä en nää mitään siellä. Vitun Zoe, jos olisit mut ampunut tuohon paikkaan, niin... Seifi on täällä, seifi on täällä. Reloading. Jaha, ja sitten mennään vissiin aika helvetin kiltiä tänne siis. Ovi kii! Ei, Zoe ehti sisään! Oi, oi, oi. Miten minä taas tein vaan 910 lämmää tuohon, vaikka aika paljon paukuttelin sillä automaatti snappurilla. Vittu, kun pitää just aina kilpaa tuonne vitun first aidille. Ne ilmeisesti sittenkään spawnaa tässä, se oli joku helpompi vaikeus on vielä tästä, kun ne spawnailee uudestaan. Mä taidan pysyä tässä spasiissa. Spasi, skuutsi, skuutsi. Oliko teillä pills tai adrenaliinia missä ei näköjään? Ei taida olla. Rupee kentät vaikeutumaan, niin ei paapota enää tommosilla... Tommosilla juttuloisilla. No. Hukun kahvin. Elää nyt. Saatana, ootko sä väkevämpääkin juonut kuin kahvia? Eiku... Minä en oo siihen väkevämpää. Meidän on hukkua. Toisinko tähän nyt? Hunteri. Ei ollu. Ai saatana. Tilipitappi, tippitappi. Tilipitappi, tippitappi. Oh-oh. Mitä teit? Onko se ove ja siellä oli... isompi huone kuin luuli? Jaa. Tässä on voinut säikähtää, että sinä aktivoit jonkun ilkeän möllin sieltä. Täällä on joke... joke hoidettu. Oliko se killing joke? Ehe. Mutta Daryl Dixon tuossa ihan selvästi yksi. Kuka? Daryl Dixon tässä pitää tietää Walking Dead. Aa, ilmoitus menee ohi. Sorry. Acid Reflex. Tuli joku achievement juttu. Blood. Mikähän liettu oli? Kuten kuulette, varmaan kaukaisuudessa on tuommoista yhteydenottopyyntö höpötystä, niin meidän pitää mennä sinne ottamaan se yhteys. Näitä tikkata ylös.
just out of here. Lol. Hepöiltä tuo. Ai nyt on tämä kohta. Tämä minä olen pelannut joskus. Jättäköhän minullekin niitä vähän tapettavaa. Se on sun vapaaehtoisuutta, kun käytät kirvestä. Oi vittu. No ei siinä ihan hyvä takuhan toi, että aina on yksi, jolla on varmasti panoksia, mutta... God damn! Ai saatana, jalat purtu. Aa, tuolla on minignu. Hei, saako vastata radioon? Täällä on... Tänne katolle kannattaa tulla. Täällä on first aidia ja kaikkea kivaa, koska tässä tulee varmaan kohta joku hyökkäyskin tai muuta. Saako vastata radioon? Vastaava. Okay. Joo, tässä tulee ihan helvetissä kaikkea hienoa. Jos tulee isompaa mölliä, niin minä tulee. Otan sitten, ei se on jos, ei se on jos, se on kun tulee. Okei. Okay. Hei. Tän on näköjään propane. Järnappi. Yksi zombi teki itsemurhan. Hyvä. Käveli vaan katolta alas. Olikohan tässä nyt joku situation, mitä meidän piti tehdä? Tähän puhui, että olet prepaare ja sitten pitäisi vissiin lentää paskat tuulettimeen, mutta vielä ei ole mitään tapahtunut. Prepare Uranus. Ah joo, sitten piti käydä höpöttämässä toisen kerran. Aa. Selviytyminen alkaa. Hei, pipebombi voisi olla ihan hyvä tässä. Mä pystyn 180 astetta hoitaa tällä minikunulla, mutta muuten tarvii teidän apua. Joo. No problem. Hunteri! Chargeri tuli sinne ylös. Showi perkele vei minulta kunnian. Ja tää chargerit pystyy sitten linkoon porukkaa pois tässä katolta, niin olkaa hyvin hyvin varovaisia. Joo. Mut niissä on semmonen... Tässä pelissä kuoleminen on semmonen hauska juttu, että yhtäkkiä te vaan heräätte jostain kaapista jumissa silleen, hei apua. Miten tältä pois pääsin? Oikeelta tulee. Mä hain tuolta vähän moloja. Chargeri eestä. Tippu. Mitenkä pitu? Hyvää ruu, anna mennä. Flaming homoseksuaalisi. Tankki, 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 tankki! Mutta väärä... Tännekö sinä sen pipeen heitit? En ihan... Au! Tankki hoitu, hyvä. Toinen horde. Innoittaa, kun mun lempiautomalli on tässä hirveen huono asia. Mä onnistun vaan pehmittämään noita chargereita. Boomeri tuolla jos... Ai, se lähti kivasti. Sattui just olemaan tuossa pään kohdalla tähtäin. Omaan päin.
Oi saakeli! No, oi perkele! Ei tänne! Melkein melkein saat minikanista sinne, kun ajattelit auton sun, mutta heti sit muistit, ai niin. Jumalauta, perkele! Chargerikin näkyy täällä äsken olevan maassa. No? Au. Au. Kiitos. Au! Hyi kauhia. Mä en näe mitään, se. Vaihtakaa minikaniin joku, joka näkee tällä hetkellä. Onko takoja siinä lähellä? Mulla on täällä nyt... Pakko pysyä liikkeessä, että... En tuu piiritetyksi hirveen pahasti ainakaan. No, mä näen taas. Hyvä. Paitsi, et mua piestää muuten vaan. Boomeri tulee ylös. Ehkä. Siellä oli. Pikkusen turhan lähellä oli kyllä äsken. Hunteri. Hoitu. Tankki. Ei hoidu. Nyt vittuun tästä! Saatana! Tulepa tänne yläkertaan kiusaamaan. Eipä tullu. Perkele! Maailman äänekkäin kopteri on siinä. Helipädille kaikki! Ei! Apua. Ruu ei näin! Siellä ei tuo... näin! Smokeri tuolla allalla. Se on siellä allalla. Niin. Kuolit sä? Kuolit? Kuoli. Täällähän kaikki asiat hyvin. Kokeilin ampua sitä... Tää vähän smokeria ihan vaan, ei. Mihinkään, mutta tota ei se ihan onnistu. Voi, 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 maho. No, kaikki tärkeät selviytyt. Kaikki tärkeät Joey. Ghost of Christmas Present. Oh. In memory of rullanko. Turha teksti. Nyt jos minä saisin joutua tämän kahvi hukkumatta tähän. Deceased. Hei, kuulit sentään vähemmän kuin botti. Joo. 5 kertaa kun minä olin... Mä oon vetänyt kunnolla kaikkea kamaa tuolla. 3 adrenaliinia. Meneekin just noin. Jännä, että ruuveit osastu aika hyvin itselle. Mm. 295 on kyllä hieno luku. Overall accuracy. Mitenkä kirveellä voi osua tai olla 11% osumatarkkuus? Jee, 13% accuracy, koska ammu haulikolla kaikkea.